No, vahvat perinteet talviurheilussa, mutta yhdistetyn hiihdossa se ei ole näkynyt viime vuosina juuri lainkaan. Mutta lahtelainen Jouni Kähkönen on palkattu nyt sitten viime joulukuussa Calgaryin tekemään asialle jotain. Ja mies on nyt studiovieraana yhdessä yhden urheilijan eli Nathaniel Maahin kanssa. Welcome to the studio, gentlemen. Well, happy to be here. Thank you, kiitos. Ja Jounilla sen verran kuuntelijoille voi kertoa, että Jounilla on nyt jostain syystä ilmeisesti joutunut urheilijoita patistaa niin kovasti, että ääni on aika lailla maassa. Joo, siltä se ilmeisesti vähän vaikuttaa. No, mutta mä yritän päästää sut niin kuin lyhyillä kysymyksillä, mutta lähdetään kuitenkin liikkeelle, Jouni, sun kanssa siitä, että miten perinteisessä talviurheilumaassa ei ole yhdistetyn hiihtoon satsattu juuri lainkaan? Joo, hyvä kysymys. Kanadassa ei ole hirveästi koskaan ollut niitä yhdistetyn urheilijoita, mutta se ongelma varmaan on se, että se maa on niin älyttömän iso. Pelkästään Albertan osavaltiossa niin on lähes saman verran ihmisiä asuu kuin Suomessa. Ja meillä ei ole siellä tällä hetkellä kuin 2 paikkaa, missä käytännössä yhdistettyä ja mäkihyppyä voi harrastaa, eli Calgary ja sitten Vancouverin Whistler. Sä kun menit sinne viime joulukuussa, niin minkälainen oli yhdistetyn urheilijoiden lähtötaso? Eli miltä se näytti, jos sä vertaat sitä, mitä sä oot tottunut näkemään täällä tai ylipäätään Euroopassa? Joo, no tilanne oli se, että meillä oli silloin 1 urheilija. Okei. Ja yksi oli lopettanut, yksi oli aloittanut yliopistossa opinnot. Yhdellä kaverilla oli aika paha aivotärähdys, jonka seurauksena hän vasta oli niin kuin toipumassa kuntoon. Mutta tilanne oli se, että meillä oli 1 urheilija ja kun mä tein nopeasti sen tilannearvioinnin siinä, niin mä ajattelin, että tästä ei voi tulla yhtään mitään, jos ei me saada tiimiä sinne taustalle, eli useampaa urheilijaa tekemään sitä työtä. Eli se on myöskin valmentajalle ollut aika haasteellinen lähtötilanne. Säkin olet monessa paikassa tehnyt valmennustyötä yhdistetyn hiihdossa. Kyllä, kyllä. Nathaniel, what is the biggest difference between Canada and Finland if you think about the culture in Nordic combined? Nordic combined in Canada, it's really unknown. I mean, if I'm telling someone I meet that I'm a Nordic combined athlete, there's a little bit of questioning. Usually it's, do you shoot the guns or do you do the flips is usually the question I get. So, I mean, here, obviously, when you say Nordic combined, I think people are understanding of the sport and at least have an idea of what it is, versus in Canada, most of the time I'm saying I go off the ski jumps over there, and it's a lot more, there's a lot more questions about it. So for sure that the culture on Finnish is definitely more of a skiing country and hockey as well, but for sure that there's a lot more understanding of the sport and what we're doing. Kysyin Nathanielilta siitä, että mikä on noin kulttuuriero Suomen ja Kanadan välillä, niin mies totesi vaan, että ei ole oikeastaan yhdistetyn hiihtoa ei tunne kukaan, ja siinä moni kysynyt jopa häneltä, että onko siinä asekin mukana, mutta eipä sitä ole. Eli aika isot erot on tosiaan. Ja, mitkä oli sun mielestä, Jouni, suurimmat puutteet? Onko olosuhteissa puutteita vai onko ainoastaan sitä, että pitäisi saada harrastuspohjaa Kanadassa enemmän? Kyllä meidän pitäisi saada sitä lajia leviämään useammille paikkakunnille. Nyt kun siellä ei oikeastaan ole sitä kilpailua, se on vähän sama kuin Lahden hiihtoseura järjestäisi omat piirikunnalliset kilpailut joka viikko siellä, ja mistään muualta ei tule minkäänlaista kontaktia. Eli sitä tasoa ei pysty määrittämään myöskään, että mikä se on niin kuin kansainvälisesti. Niin, että ainut lähin paikka siellä on, mihin mennään, niin on Park City, Utah. Ja sinne on 14 tunnin ajomatka. Niin, että se ei ole ihan toisen korttelin reunassa. Niin. Kyllä. No te olette käynnistänyt kuitenkin Lahti 2017 projektin, ja tämän tavoitteena on saada Lahden MM-kisoihin joukkuekisaan Kanadalta joukkueen mukaan. Mitä kaikkea tuon tavoitteen saavuttaminen vaatii? Nyt on suurin piirtein noin 18 kuukautta aikaa. No se vaatii tietenkin sitä, että meillähän ei tällä hetkellä ole oikeastaan mitään. Että se on se lähtökohta. Me tarvitaan yhteistyötä erilaisten tahojen kanssa varusteasioissa, tietotaidossa ja myös ihan valmentautumiseen liittyvissä asioissa. Ja te olette nyt Suomessa tietääkseni käynyt vähän myöskin sitten eri tahojen kanssa. On ollut tuulitunnelitestiä ja muuta. Kuinka tärkeänä sä pidät, että nimenomaan tällaista ihan asennoista ja muista lähdetään liikkeelle? Kyllä se on erittäin tärkeää nykypäivänä, että ei millään sektorilla saa hävitä. Että ne kaikki sektorit pitää olla kunnossa ja siitä se on lähdettävä.
Jos ajatellaan mäkihyppystä on tullut aika paljon myöskin varusteurheilua, niin kuinka iso rooli sillä puvulla, josta nyt puhutaan niin valtavan paljon, kuinka iso rooli sillä on siihen varsinaiseen hyppyjen pituuteen? No sanotaan, että huipputasolla tietenkin sillä on suuri merkitys, mutta kyllä sun pitää ensimmäisenä osata hypätä. Eli työt pitää tehdä, niin. Ei se sitten loppuviimeistely tehdään sitten välineillä. Kyllä, ei se hyppy mihinkään lennä, että jos ei tekniikka ole ensin sillä tasolla, kun se pitää olla. Nathaniel, Jouni has been coaching you since last December. Is there some new things he have done with you, what you haven't done before? Really, it's a completely different coaching experience, which is, in my personal experience, I think is amazing the way we've been doing things. In the past, every coach we've had generally has come from Canada, so there is definitely less experience as far as, you know, the knowledge you learn from maybe other teams or seeing what other countries are doing, whereas in Finland, where there are so many different teams and people doing it and the knowledge behind it is there, Joni brought all of that to Canada with him, which is the first coach we've had in my time at least that has the scientific knowledge as well as the knowledge from other people and other things. So structure is the biggest change for us, and for example, you know, going to bed with heart rate monitors on and seeing how we're resting overnight and filling out a training plan of weight and what we're eating and how we're feeling every day is completely new for, I think, all the athletes on the team, and it's, for me, I think it's a really, really good thing, and it shows exactly how we're feeling and what we're doing and what we need to change or do more or less of. Kysyin Nathanilta, että mitkä on suuret asiat, mitä Jouni on tuonut tuohon valmennukseen, niin nimenomaan tämä kaikenlainen monitorointi. Puhutaan siis, että seurataan sykkeitä, seurataan palautumista, mitä syödään, joka kuitenkin on lajissa, jossa painoa ei saisi hirveästi tulla aika isossa roolissa, käsittääkseni. En ole koskaan nimittäin enää vuosikausia nähnyt pulskaa mäkimiestä ainakaan, enkä myöskään hiihtäjää. Niin, yhdistetty on siinä mielessä vähän erilainen laji kuitenkin kuin mäkihyppy puhtaasti, koska siellä kesällä kuitenkin pitää tehdä sitä kestävyysharjoittelua paljon. Jos sä oot kovin kuivassa kunnossa, niin sekään ei ole hyvä. Sitä polttoainetta pitää kuitenkin olla, mitä pystytään polttamaan. Mutta sitten taas kilpailukaudella kuitenkin pitäisi olla aika kuivassa kunnossa, että mikä palvelee taas sitä mäkihyppäämistä. Kyllä. Kuinka vaikeaa se on muuten? Mä oon monta kertaa miettinyt, että toinen laji perustuu, totta kai pitää olla hyvä fysiikka mäkimiehellä, mutta toinen on selkeästi kestävyyslaji. Kuinka vaikea tämmöinen tasapainoilu on? Nyt se meidän UT-kulttuuri, harjoituskulttuuri on erilainen, pohjat on aika heikot monella varmasti, niin kuinka haastavaa se on saada nämä kaksi hyvin erilaista ominaisuutta kohtaamaan? Onhan se ihan hirveän vaikeaa ja todella haastavaa. Vastikaan näin jossain semmoisen jo tutkimuksen, en tiedä miten luotettava se oli, mutta siinä oli yhdistetty olympialajeista rankattu aivan niin kuin kärkisijalla. No mä voin se kuvitella, kertoo jostain, niin, että koska siinä on lajit on ihan erilaista, ne on totaalisesti erilaista. Te olette parhaillaan ollut nyt Suomessa sitten leireilemässä, tapaamassa myöskin eri edustajia vähän eri sektoreilta. Mitä kaikkea teillä on ohjelmaa kuulunut tämän oleskelun aikana ja mitä kaikkea vielä kuuluu? Me ollaan paljon pyritty tehdä yhteistyötä tietenkin eri yhteistyötahojen kanssa, kenen kanssa me tullaan tässä nyt seuraavat 2 vuotta niin kuin toimimaan. Ja tietenkin pyritty hyppäämään paljon, tutustumaan tuohon Lahden keskisuureen mäkeen. Ja nyt sitten maanantai-aamuna lähdetään ajamaan Kuusamoon. Ollaan siellä sitten vajaa viikko leireilemässä. Toivottavasti päästään hyppäämään Kuusamon isoon mäkeen. Sen jälkeen sieltä palataan takaisin etelään päin. Ollaan pari päivää Kuopiossa ja sitten loppuaika täällä Lahdessa. Eli se on reissua ja vähän eri Suomen mäkiä myöskin käytte sitten testaamassa. Kyllä, että meillä ei siellä Kanadassa, kun ei sitä isoa mäkeä ole, niin sitä ison mäen hyppytuntumaa yritetään hakea. Nathaniel, you have about 18 months to Lahti World Championships 2017. What do you need to do to be in that shape that you can be in there? The biggest thing is sticking to the training plan and being disciplined about everything I'm doing. For the next bit, it's going to be a lot of sacrifice. I mean, possibly
just saying no to things like social events or personal relationships, things like that, just really focusing on what needs to be done. And that's, as far as we're concerned, training, being as one team, and then obviously the recovery is just as important as the training. So for me, I have a lot of work to do on the cross-country hill. On the jumping, I'm a little more comfortable and a little more confident, but for sure the biggest one, the hardest one to change is the aerobic capacity, and for me that's what I'm going to be working on from now on and really hammering down for the next 18 months. So it's going to be hard work. Yeah, but I got Joni to wake me up in the morning and tell me to go for a run or ski, so. Teniel kertoi siinä, että aika paljon joutuu myöskin tekemään uhrauksia, jos ajatellaan sitä, että 2017 Lahdessa olisi kaikki sitten valmista ja mies pystyisi täällä olemaan sitten mukana. Eli kaikkea sosiaalista elämää ja seurustelua ja muuta semmoista, niin se välttämättä ei mene ihan niin kuin aina ihminen haluaisi. Eli urheilijan elämä on aikamoista tänä päivänä. Et jos haluat huipulla, niin se on aika yksitoikkoista. Se on ruoka, lepo ja reenit. Kyllä, tietenkin ei saa ihan unohtaa sitä toistakaan puolta, että kyllä sitä elämää pitää olla urheilun ulkopuolellakin. Kyllä, mutta siinä ei monenlaista sirkushuvia voi ottaa, jos ajatellaan teillä on 18 kuukautta nyt aikaa ja lähtökohdat on hyvin haastavat. Kyllä, ja tämä on monesti, niin kun mietitään tätä urheilijan elämää, niin itse asiassa se urheilijan elämä on ammatti. Se on totta. Se ei ole leikkiä. Se ei ole leikkiä, ja se urheilija sen päivän aikana tekee todella paljon töitä siihen, että ja kun mietitään sitten sitä, että mitä se saa palkaksi, sitä ei koskaan pysty ennustamaan, että saako se koskaan palkkaa vai eikö se saa palkkaa siitä tehdystä työstä. Tämä on totta. Se voi olla, että se on vaan ollut niin kuin menetetty aikaa, mutta mä silti olen sitä mieltä, että monet urheilijat, jotka ei välttämättä ole päässyt ihan sinne maailman huipulle, ei kuitenkaan koe, että he olisivat menettänyt jotain. Kyllä, se on ihan totta, että onhan tämä niin kuin varmasti näillekin kavereille niin aivan mahtava päästä ylipäätänsä Suomeen katsomaan, että minkälaista se talviurheilukulttuuri täällä meillä Lahdessa on. Kyllä. Hei, kiitoksia herrat. Mä toivotan teille tuon projektin osalta äärimmäisen paljon onnea ja katsotaan sitten, kun Lahti lähenee, kun saadaan Jouni ja kaverit sitten tänne uudemman kerran. Otetaanko uusi haastattelu ja katsotaan, missä mennään siinä kohtaa. Kiitoksia Jouni Kähkönen ja thank you Nathaniel Mah and good luck for your project. Yep, thank you for having us. Thank you.